Kister pyrkii Virenin Lassen rinnalle. Se nyt kaatui Vireen. Joku toinen juoksi ja kompastui häneen. Meidän odottavat raskaat ja kovat kohtalot. Maailmanlaajuinen energiapula yllätti. Pankkikriisi puhkesi syyskuussa 1991. Suomessa on työttömiä enemmän kuin koskaan. Talous painuu muun Euroopan mukana taantumaan. Rakennusalan näkymät synkettyvät edelleen. Suomen ensimmäinen koronavirustartunta. Koronavirus hallitsee uutisia tänäänkin. Suomi sisullaan suoriutuu ensimmäisenä maana sille määrätystä sotakorvauksesta. Vireen tavoittaa uudelleen joukkueella! Suomi on maailman onnellisin maa. Eräänlainen uusi Nokia. Saarelle on myönnetty Nobelin rauhan. Edelleen PISA-tutkimuksen parhaimmistoa.